oikeastaan aika siistiä kun muutettiin tänne uuteen kämppään. Niin vähän siistiä. Saa kerrankin kaikki pelit samaan huoneeseen. Ei mutta Reiska, mitä sä siellä oikeesti teet? Älä kato Simo, älä kato. Tästä tulee ihan sika hyvä. No, niin aina se aina teet. Tässä tulee ihan oikeesti. Niin. Onko sä pelannut tätä Dr. Mario? En oo. Se on ihan sika hyvä. Ai jaa. Mitäs sinä tehdään? En mä tajua tätä, mutta tässä jotain näitä tabletteja pistetään. Se on sika hyvä peli. No mikäs idea siinä sitten on? No tässä vaan pistetään näitä tabletteja vierekkäin. Jos ei mikään isompaa ideaa, tänne Tetris-kopio. Mitä peli se oli? Tää on tää Dr. Mario. Hei Simo! Kuka vittu toi on? Mitä? Mitä? Kuka sä oot, hei? Mä oon teidän pelastus. Onko se sitten joku Jehova vai hä? Ei oo mikään vitu Jehova. Ja nyt ei oo aikaa paskan jauhamiseen. Mä todistan, että mä oon yliluonnollinen olento. Kattokaa tätä. Mitä tuo? Mikä tuo? Mihin se katos? Minne se meni? Mä sanoin, että mä jauha paskaa, saatana. Kyllä me uskotaan nyt. Mitä sä teet? Varattaan teitä vaarasta. Mitä? Talo sisältää pahoja voimia. Jaa, mitä voimia? Mitä? Pahoja. Pahoja voimia? Ne, jotka teitä ennen on asunut täällä kämpässä, ne on kokeillut karmeita kohtaloja. Kertoo tää teille. Täällä oli kerran yksi äijä. Sillä oli kirves. Se oli vähän hullu. Sitten sillä oli se kirves. Niin se Saatana jätkä! Ei! Saatana! Ei! Jaha, tulitaan sit hommasta hoidettua. Mitä sä teet mun kämpässä, haa? Kuka vittu sä oot? Sun äijä saa! Ei! Tänne sotaan! Kirves! Älä vii! Saatana! Älä! Oho. Saipas poika ansionsa mukaan. Ai, alko mennä nukkuun. Ai. Tämä tarina on aivan tosi. Mä voin todistaa sen vaikka. Ei oo. Tosta telkkarista muuten tulee mieleen. Tällä yhdellä äijällä, joka täällä kanssa Meidän telkkari. Niin. Se oli sama malli, just tota samaa Siis telkkaria. ihan sama. Joo, onko hätänumerissa? Joo, toi mun takkari on paskana, ei tuu muuta kuin satana ryssätelkkari. Jaa, minä? Jaa, etteks tän... Jaa, tän mitä? Tää pitäis tulla korjaa mun telkkari, jos se menee paskat. Häh? Saatana, tulkaa. Jaa, voi vittu Ei, voi vittu. Ja mä tein. Ei ryssätelkkari, ei. Kiitos. Mene. Häh? Mitä? Me nyt. Älä petä mua. Ei ryssää. Ei nyt. Ei ryssää. Ei. Apua. Ei ryssää.
tarinat on aivan täysin tosia. Mä tiedän, koska mä oon vittu hyvä jätkä. Ja sitten kuulitte sitä? Mikä se oli? Täällä talossa on räyhähenki. Mitä? Räyky. Kerran yksi jätkä tuli 3 yöllä kotiin. Asuuko se täällä? Joo. Asu. Mitä? Mitä vittu? Hei, kuka sä oot, homo? Mitä vittua? Hei, mitä sä mun kämpässä? Mikä se on? Vittu. Kämpässä ei saatana lähde. Tänne, homo! Perkele! Saatana! Missä ne vitussas? Hei! Vittua sä Reiska taas hommaat, Mitä vittua? On 2:30 yöllä. Sä pelottelit mua, homo. Mä en oo mitään pelotellut. Eikö sun pitänyt olla Japanissa liikematkalla, homo? Mä tulin jo. Vittu. Okei, mä kyllä näin varmaan jotain näkyjä. Voi jumala. Jumalauta. Pitäisikö me... Reiska! Mitä sä pääsit sinne? Sä olit äsken tuolla. Mitä vittua? Hei Reiska, kyllä nyt... Minne vittu? Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Vesilaskua tekee. Mitä vittua? Keittiössä on valo, saatana. Mitä vittua? Mun vespipuurat ja mun viski, saatana. Helvetti. Reiska. Mitä peliä tää nyt oikein on? Saatana. Vittu siis mun viski ja vispipuuro. Mitä helvettiä? Hei! Mitä? Hei, apua! Valot meni pois. Hei! Minne se pystyy menee tässä ajassa? Hei Reiska, nyt kyllä loppuu tää peli tähän nyt saatana. Hei, nyt tää pilailu loppuu, perkele. Hei, mitä täällä tapahtuu? Maailma kattoo mun ympäriltä. Apua! Reiska, oot siellä? Ja tarina on tosi. Vannon sen äitini haudan kautta. Haistatteko tämän? Mitä sä haistat? Täällä on aikoinaan, tässä asunnossa on aikoinaan herkuteltu ihmisen lihalla. Ei se kauppias sanonut mitään. Ai harmi. Jee. Mitä? Jo karata, oi saatana, heti pyörii, jo jee. Ai. Jee, kanavaa, vittu. Ai. Noniin, anna, potki, no. Jee. Yes. Oi mitä, tuonne pää, hei. Just leikattu vielä, jee. Yes, ei mikään voi tätä, hei, yes. Oi. Ai. Mitä? Joo, mikä? Ai, oot mä asun lahtaa. Hei.
Hei. Ota perkele. No niin, mitä vittu? Perkele. Perkele, joo. Etkaa poikan tanttiin. Ha. Oi horves. Oi herkullista perkele. Oi hormes, no perkele. Oi. Eikö sä jättänyt jää? En. Karatas mä pyörii, hei nyt, hei. Miettikää nyt. Oi. No joo, vittu. Miten sä jättänyt meille aivot? Turpa kiinni, saatana. Vittu nälkä, saatana. Perkele. Oli harvinaisen hyviä aivoja, saatana. Mitä vittu? Satana. Pakko se. Vittu nälkä, saatana. Mikä tää on? Sakrantala maana on. Se kuva. Me saadaan herkkuruokaa. Vannon, että joka sana on totta. Mulla on vielä jotain sokkeerampaa. No. Täällä oli 2 semmoista masokistia, mikä nautti, kun ne sai iskuja päähän. Joo. Ja sitten Oi saatana. Vittu. Kato! Vähän. Kuule, että tossa lähtee silmä. Kato! Kato filmiäkin väliä, ei vittu kaikkenakaan viimpa. Jätkällä kato soluja ollenkaan koko vitun viikon vetänyt saatana. Oi helvetti, joo. Ei vittu. Se on hyvä kamaa. Ja filmikin loppu, ei vittu. Hei pelaahe. No, lyö nyt vittu vähän, kuule. Mitä? Lyö mua nyt hei vähän, hei. No lyö nyt vähän, no. Lyö mua vähän. Haluatko sä? Joo. Haluatko sä? Joo. No lyö nyt vähän. Lyö nyt vähän, no kama. Wow. Pistä, hei, mäkin haluan oman iskun. Mä en saa syötä. Uudestaan, pistä. Eikö sä parempaan pysty? Anna mä vedän pysty. Mitä? Mitä? Haluatko sä nyt antaa mulle iskun? Kato minkä mä löysin. Kato. Sillä lähtee hiljaa hyvin. No niin. Anna tulla. Hei. Hei vittu, mitä? Katos tätä. Ei kuule, ei tolla noin, kun sillä on hei kuolla, kun oikein kuulu hei Niin, kuule. mutta tällä puolella. Se on eri asia, Noniin. Mä tartun sus. Tuleeko hyvin? Tulee. Ja nyt tulee sitten kunnolla. Oi vittu, älä nyt sootana näissä olla. Ai.
Tuntuma. Voi vitu mummo! Mä saatana sanoin, että sä ei vittu et lyö sitä toisella päällä. Mä kuusen. Sattuko? Satana! Vitu! Mistä sä suutut nyt? Joo, mistä vittu mä tapasin nyt satana! Et sä nyt mua halua tappaa. Vitu! Älä vittu. Vitu homo saatana nää tapas! Mitä sen poikka? Nyt sun kuuluu kuolla satana. Voi vittu se kuole. Paskasäkä saatana. Vittu. Ja sä tänne vaan joo. Mä menen ainakin Necromantic 3 ensiltä. Vitu homma. Peittää oikein kuule. Mutta ei siinäkään vielä kaikki. Uskotteko? Oli vielä kolmaskin veli. Ja sitten sen elokuvan, sen Necromantic 3 ensi-illan jälkeen tapahtui kauheita. Niitten isä vähän seiko. Järjellä pidemmä. Minä tykkään. Ei tää kyllä kovin hyvää. Mutta pitäis varmaan käydä kehdellä jatkaa tuon isänsä kiljuun. Joo. Tää on kelpoen nousee päähän. Ja kyllä tää aika väksyä. Mitä toi äijä touhuu? Mä et tiedä. Ihan pelle. Voi vittu, ei täällä tapettu yhtään. Tapa se! Tapa! Vittu Tää on pää haku. poikki! Tää on ihan lussofilmi. Laita mistä pornoa. En mä tiedä onks tää yhtään. Kauan. Mistä sä nyt saatana on mitään poden? Laita. Hei, paljonko kello? Mä en tiedä. Vittu! Viitta vailla kuudelta. Mitä? No voi vittu, mun äijä tulee kuudelta. Voi vittu, ei täällä kerkeä millään siinä. Ja vittu alkaa kohta yrjettää, vittu. Saatana. No vittu siivos, säkin satana perkele. Tää on ihan sika pahaa tää kilju. Ei voi mitään. Voi vittu siivos, säkin. Vois täältä mennä. Voi vittu siivos, säkin nyt jotain, jumalauta. Voi vittu käy. Petänyt ainakin petis, saatana vittu. Jumalauta mun kotona sä vittu et teet tommosta, saatana. Koska sinun äijästä pitäis tulla? Kuulet. Noin. 6. Miss? Vittu! Häh? Eikö se tuukka? No se on hyvä ainakin siksi, että... Kiffet nopeeta lärviä.
Vitus. On siistiä. Puke on siistiä. Puke. Vittua tää satana hörisyttää. Saatiin ainakin ajassa siivottu. Mitähän vittua tää ei tässä huoneessa tekee, saatana. Voi vittu vaihda sitä kanavaa, saatana. Ei tota vittu kato Jeesus. Mitä vittu? Älä tuu vittu mitään. Kanava. Rupeaa kiljua vähän nouseen päähän. Oo, pikkus. Pitäisikö meidän vittu mennä kattoo saatana Tää viimeistä? From all over the world, Yes, Prestingia! Tuo on vähän rentoa. Vedä nesta päällä! Lapset saa vittu heti, jos alkaa pikkasenkin vittua. Jumala tässä näkee, että mä juonitaan koko pullon vittu, mä saan aika hiljaa se. Vittu menee kallista kiljua. Vittu, onks mä näin enempää? Kun mulla on ihan pohjalla täällä. Käydä kellistä. Musta käydä. Vittu! Vittu! Onko hullu jättänyt autonsa auki? Tulee sieltä kyllä. Tulee jo. Ei sitä. Kato. Se osoittaa. Vittu nää autot. Näin tee. Kato. Pyritään äkkiä tästä perässä. Se on ihan hullu. Mä pistän äkkiä oven lukkoon. Tulkaa vittu ulos mun vitun autosta, vittu! Saatana! Saatana! Tuolla. Juokse! Vittu! Saatana mun äijän tuo hullu! Missä? Meidän piholla, hei! Lähetään nyt, voi vittu! Lähetään. Vittu, täällä on pimeä. Missä sun äijäs muuten on? No en mä tiedä. Käy katsomaan tuolla. Ei, tuollahan se on. Onks toisessa? Oh joo. Hei. Toisaan ihan hullu, hei. Mitäs hommata tää hyvä? Häh? Toi on ihan sekasin toi sun äijäs. Hei, rauhoitus nyt pikkasen. Ai vittu. Ai rauhoitu. Ei vittu, päästään vittu irti. Ei nyt täällä kepillä tuo äijä on. Ai mitä? Arska ja Mika, mitä te teette? Ei me vaan, Ai vittu. me vaan löydettiin sit tästä. Hei. Eiks Mä oon ihan... meidän koti oo pitänyt mennä hei? Mä oon Mä ihan... äijä tainnut ottaa pikkusen liikaa. Hei. Mä kaduin seinään. Mennään kotiin, voi vitun äijä. Mä kaduin seinään, mä oon ihan sekas. Alas tullaan. Ja mitä mä kävelin seinään päin ja mä tulin hulluun. Äijä! Mutta ne ei oo ainoita veljeksiä, mitkä täällä on asunut. Kerran täällä asui semmonen vähäjärkinen jätkä. Se oli... Oliko se 16 vai mikä vuotias? Se vaan tykkäs leluista ja sen isä sitten ei oikein pitänyt siitä. Ja se isä sitten vähän suuttui sille. Ja sitten kun se sitten yksi päivä Tämmönen peli ei vetele! Tää voi olla samanlainen kuin veljes!
Sä oot pian 19! Eikele! Ai! Kimpe, laita! Käymään tuo vähän tuo vessun puolella. Ei! Kiivotaan vaan niin! Pidetään vähän vatsaa! Suoli tyhjäks! Taisi tulla pölypussi täyteen. Mitä sä oot syönyt? Rusinoita tai puolukoita? Hyi. Reisko. Iso. Miten se sen pystyi tekemään? Vittu. Mä tiedän, että kaksoisveljen menetys on kova juttu, mutta niin on pojankin. Älä välitä. Kun me päästään... Tää ei pelkästään noi vitun lelut. Hei. Mun rakas kaksoisveli. Perkele, pitikö sen nyt mennä tappaan? No ehkä se vaan jaksanut. Mä tiedä. On kova isku tommonen. Hei, taitaa olla Jaska, me mennään vähän noita aikuisten juttuja. Sä taitaa olla kiire. Satana ei saisi suuren. Paska. Tuitko sä mulle? Joo, tossa. Morjes Reisko! Vituttaako kun veljes kuoli? Älä pitää. Vittu. Satanan kusipää. Se vähän suree. Jaa, suree vai? Joo. Se oli kyllä aika... Ei pitää. Hyi saa. Hei! Mä vähän yrjetän. Sori noista kukista, vähän pitäisi yrjettää. Ei saa. Ennen mulla. Hei, uskos toi Penase? Usko. Että se teki itse mulle. Niin, no pölyniemuri pitkä niin joka päivä opiskelija heittää. Vähän. Vittu tekee. Miten satana hommat. Vittu piti voimata. Vittu. Mitä vi? Toi robotti. Mitä vittua? Pois. Tää vaan hermot olla vähän kireellä, satana. Rakkaa. Ja vittu. Ja vittua. Satana. Ota. Ei! Sano. Mitä vittua? Mitä vittua? Reiska. Kuuntele mua. Mä en tappanut itteen. Mitä vittua? Mitä vittua? Ei, usko mua, mä en tappanut itteeni. Isä mut tappaa. Mitä vittua? Sä oot vaan vitun lelu, et sä voi mitään Vähän tätä. Mun henki siirtyi tähän robottiin. Sun on pakko ottaa mun kostoa. Saatana. Tapan ne. Ei helvetti. Ei helvetti. Saatanan lelu. Vittu. Ei se voi olla. Vittu. Kyllä mä kuulin se puhuu mulle. Ei se voi olla. Sen on pakko olla totta. Vittu. Sitä on vasta kunnon paljon parempaa kuin toi sun mömmössä tänään. Piikki vittu. Anna mulle. Joo, nyt se katkes. Hei, mä käyn hakee. Ei sisään puoli piikki. Mä käyn hakee lisää. No et varmaan käy se. Mä käyn hakee. Ei. Joo, Laura on keittiössä niitä piikkiä. Mitäs päin? Hei, pitikö mennä tappaa mun peliä? Mitä? Mitä?
Missä se viipyy se ruisku? Haluatko sä ruiskua vai? Siinä on sun ruittasoma. Me vittu. Mitä nyt, veli? Mä tapoin ne kaikki. Mä tein sulle palveluksen. Mitä mä nyt teen? Tapa ittees. Tapa ittees. Miks mä tapan itteni? Miks, veli? Kun sit sä voit tulla taas oleen mun kanssa. Joko? Tapa ittees. Joo. Mä teen niin, veli. Huoleti, veli. Mä teen niin. Viimeinen vapautus. Pääsen veljeni luokse. Yes. Sainpa kusetettua. Ja sitten on vielä yksi juttu. Yes. Ai. Iska osti mulle peräsiäs. Hyvä. Jos ylläty. No oma suutu. En sisältä saa suklaat. No, se on niin hyvä. Saatana. Että. Hyvä. Oi. Vautu. Mitä vittua? Mitä? Yllätys! Vilto. Ei puukolla. Apua. Puukko. Älä enää. Älä vitti. Yllätyskuolema. Kuolema. Tosi vitun kauheeta. Muuten ei pidä häiritä miestä, jos se katsoo telakkaria. Varsinkin jos se katsoo pornofilmiä. Автоматический чайник Тефаль. Без провода. Кипятит воду мгновенно и никаких хлопот. Perkele paskat, mä pitää vittu tämmöstä kautta. Mä alan kattoo pornoa. Saatana.
Oi. Hei sä katsoit varmaan. Vittu satana. Ei mitään. Vähän hyvä filmi on aina nyt. Pöykälä, kato kun löin vitun mua ei filmikäskään. Mä tois sulle ponni. Älä vittu nyt! Löin katso puhua takaisin. Löysä. Vittu haista sä vittu. Perkele. Mun filmiä satana. Mun kossu ja jätkä tulee tänne leikkiutua vitun koo. Satana. Vittu Mä menen pois. Satana tapasin vielä. Mä tapasin. Nyt tulee turpulaassa. Vittu vittu perkele. Alkaa. Rupee vittuille kuule yhtään. Nyt kattoo pornoa taas. Oi Ja sitten on vielä yksi juttu. Yes. Ai! Vittu! Vittu! Mä tapan teidät! Vittu tusit mä killoon teidät, saatana! Älä! Vittu! Alkaa tapella vai vittu persiiseen, saatana! Joo! Läski! Pidä sitä kiinni! Lähti sitten! Älä! Aina mennä vaan! Ai vittu! En makaa siihen! Ota vielä vähän. Hei mun vuoro, sä saat sitä äsken. Joo, mä oon pitänyt Joo. Hei, mä aletaan ottaa vähän. Noniin, vähän. Hei, otetaan sahan mukaan. Sattuu tulee vielä jotain. Alkauden kuva. Mitä vittua? Mitä vittua? Sä mulle vittua. Mitä vittua? Saatana. Saatana. Superlyönti! Ei. Mulle ei vittuilla! Sama paikka! Sama paikka! Vuoraa! Saa. Voi vittu. Se kuoli. Ai yksi niitä vammaisia ei kyllä vaikuttanut ihan terve järki. Vittu mut kyllä raiskataan tästä. No mitenkäs tää liittyy tähän koko hommeliin? No, ei yhtään mitenkään. Tarviiko näitten liittyä tänne jotenkin?
Onko kauheasti vielä jotain muuta kauheuksia ollut täällä? Ei toistaiseksi. Vaan nyt on mentävä kotiin syömään. Minne se katos? Ihan, menikö se tonne kaappiin takaisin? Sieltä se tuli. Ei täällä oo. Ihmeukko. Alo? Puhelimessa? On se vielä myynnissä se asunto. Joo. Ne just muutti ne viimeiset asukkaat. Joo. Ei ne tykännyt olla kauan. Okei. Joo. Tuu sit kattoo. Joo. Okei. Okay.